Hyvä on, hyvät naiset ja herrat! Tervetuloa taas uuden videon pariin. Eletään spesiaaliaikaa, nimittäin vuoden harmain viikonloppu. Ja mikä olisi parempaa kuin juhlistaa sitä juomalla kaikki suomalaiset oluet, mitä vaan kaupasta löytyy. Eikä mä en suinkaan ole täällä yksin. Mulla on vieraana legendaarinen Tippa. Mitä äijää? Kaikki hyvin. Miten mitä tämmönen niinku vuoden harmaan päivä sulla merkkaa? No ei se merkkaa kyllä oikeastaan yhtään mitään, mutta kyllä vähän niinku toi kaljanmaistelu kiinnostaa. Niin. No se on aivan loistavaa. Meillä on meinaan 15 erilaista bissejä. Meillä olisi tarkoitus niistä antaa kaikista arvosanat. Meillä on tässä näin tämmönen flappitaulu. Me merkataan siihen 1–15 nimi ja sitten annetaan pisteet 1–10 ja sitten lasketaan yhteissumma ja se on sitten voittaja, kello lopussa eniten pisteitä. Tosiaan, ei kai tässä ihmeempää. Otetaanko me ensimmäinen ölppönen esiin ja lähdetään niin sanotusti hyökkäykseen. No niin, pakko tässä kohtaa jo sanoa katsojille. Meillä on täällä tosiaan tämmöisessä säkissä ja nostetaan vuorotelle. Jos mä vaikka otan nyt sit kunnia ottaa ensimmäisen täällä. Ja sehän on aivan legendaarinen Sandelsi. Pakko myöntää, että Sandelsi on kyllä, vaikka mä oon niinku tätä jonkin verran juonut, mutta tässä on hyvä tuote. Ehdottomasti. Ja pistetään tosta noin. Ja olin pääsemässä siihen, että meillä on näköjään kupit ollut loppu meidän. Me vedetään tämmöisistä pahvisista kahvimukeista täällä tänään. Ei muuta kuin kippis. Ensimmäinen tuote. On pehmiä. Tää on hyvä. Musta tuntuu, että jokainen Suomessa 18 vuotta täyttänyt on ainakin kerran testannut Sandelsia elämässä. Ja tää on tuttu maku. Mutta tää on, kato, tää A-versio. Tää on 5.3. Paljon se normaali sitten on? Eikö se on 4.7? Niin, eli tässä on tää on vähän strongimpi. Mutta aika pehmeä on kyllä tää. Ei huono, ei yhtään huono. Ja pakko sanoa, että jääkaappi on toiminut yö yli meidän. Nämä on aivan jääkylmä. Nää on niinku on point. Ja kalja pitää juoda kylmänä. Kyllä tää oli helvetin hyvä. No, annas arvosanat meidän rakkaalle Sandelsille. No tää on jännä, kun mä en oo normaalisti niin aabissa ystävä, mutta tää oli kyllä... Tää oli erinomainen tuote. Kyllä mä annan täällä vahva 8,5. Se on ihan hyvä startti. Mun on pakko antaa sama, koska mä oon ehdoton Sandelsin fani. Se saa 8,5 molemmilta. Laitetaan nimet tauluun ja otetaan seuraava tuote. Mitä mieltä sä oot? Nyt kun ensimmäinen, niin otetaan me uutta vai vedetään? Otetaan seuraava kierros heti perään. Joo, otetaan seuraavat ja otetaan nyt uudet mukitkin, vaikka ne sanoo, että kaljan kanssa se olisi vähän kuin kokin pannu. Eli kun se kerää vaan mahdollisimman paljon, niin se on vielä sitten mehevämpi. Sun vuoro valita yksi kalja. Vedetään sokkona. Ai, Sandelsi ekana. Se on ihan hyvä. Karhu Platina. Onks testannut tämmöistä? En muuten muista. Eiku on. Kota tää on maista pitemmistä ölkeissä kanssa. Joo, taitaa olla. Ja karhujahan on vaikka kuinka monta. Mä myös tiedostan sen, että on olemassa karhun kupari. On aika tyylikäs toi esillepano. Siis tölkki on tyylikäs. Ja tässä lukeekin raikas laakeri. Onks tää jotakin premiumi? No pitäis olla. Noniin. Otetaan kippiksen kautta. Prosentteja tässä on 4,5. On tää vetinen verrattuna tuohon äskeiseen, mutta ei tääkään huono. Mun mielestä tässä on heti semmonen pienpanimon tatsi. Eikö se ookin semmonen pieni, että se tuntuu tuolla? Karhun pieni panimo. Joo, karhun pieni panimo. Platina olut. Suosittan ottaa se mulla, kato oma bisse kans karhulla. On vai? Miksei, oliko sitä tuo kassi? Voi olla, että sitä on. No ei siitä saanutkaan, kun köntsää korvauksia, niin turhaa sitä tässä mainostaa siellä. Se on ihan totta. Voi laittaa pari lavaa, mulla on kaappi tyhjänä. Mut mun on pakko sanoa, että toinen tuote, design on helvetin hieno. Design on hyvä. Mut maku ei oo mun mielestä mitään Sandelsia verrattuna. Tää on vähän mitään sanomatta. Joo, kyllä, ja maku, ei huono. Ei todellakaan. Ei huono. Ja makuhan ratkaisee. Mä annan täällä pisteet 5. Mä tiedän. Aika HC. Kyllä mä annan täällä kumminkin sen 7 miinus. Miten tää taulukomputa menee, jos tästä tulee? No, kyllä sinne miinukseenkin voi pistää. Voi sinne laittaa miinuksen. Pistää sinne mitään vaan 7 miinus. Noniin. Se oli karhun platina. Otetaan seuraava tuote kehiin. Hyvä on. 3. tuote. Tässä mennään kovaa vauhtia. Ota se seuraava öljyt. Mä otan seuraavat mukit ja... Kerro vähän. Ai sä et juonut loppuun sitä. Mitä? Sieltä roiskahti oikein kunnolla. Ei. Mä luulen, että me juodaan loppuun noi lasit aina. Kato, meillä on noin tölkitkin tässä vielä. Hyvä on. Kaadetaan ne sit vaan kaikki yhteen laariin. Nyt tuli niinku
jos toi oli pliisuu, niin ei ole kovat odotukset tästäkään. Tää on varmaan aika tämmönen on, mutta mun on pakko sanoa, pienenä vielä pikkusen traumo jopa jäänyt koffin lasipulloista, niin silloin oli semmosia mun mielestä hirviön näköisiä. Ne oli oikein paisto semmonen alkoholismi, kun sä näit koffin pullo. Mut tässä on tyyli. Tuo tunnetaan muuten nimellä Keravan Cappuccino. Juu. Ai niin, hei, joku muuten Jetikse sanoi mulle tosta, että Keravan Cappuccino. Sitten mä, että onko toi joku juttu? Se sanoi, että on. Niin se tarkoittaa, Keravan Cappuccino tarkoittaa kaljaa. Eikö? Juu, ja eikö se ole just nimenomaan tuo punainen koffi? En mä tiedä, mulla on jotenkin ollut semmonen fiilis. En mä tiedä, voi olla, että joku, onko mä nähnyt unta? Mä voin niin. Uni ja todellisuus sekoittuu mulle enää. No se on varsinkin, kun tämmönen 15 kaljaa edes, niin ei tiedetä missä on. Mut koffi. Tää on aika samanmakuinen kuin toi viimeinen. Toi Platinum. Ehkä vähän. Mut mun mielestä on parempi. Mun mielestä on sama kuin Sandelsi. Kuin tää olikin jotenkin niin. Tää oli vetinen verrattuna tähän. Älkää karhua ostaa, kun voi sanoa tässä kohtaa jo. Ei siinä karhu on muuten ihan parhaimpia. Kerropa muuten sun lempikarhumerkki. Lempikarhumerkki? Mikä se semmonen? Lempiolutmerkki tarkoittaa. Mulla on kyllä niinku, mä tykkään paljon kanssa laagerista. Et mä en oo semmonen, mä oon niinku vähän näin niinku, nyt aikuistumiksen kynnyksellä, kun mä oon löytänyt noin niinku ipat. Ipat ja mullahan on se oma neipa. Mä en nyt kerran vielä sitä. Joo. Mut kyllä mun lemppari on varmaan ihan joku tollanen aika perus peroni tai korona tai joku tällainen helppo. Niin, ne on kyllä helppo. Ja mä voin sanoa muuten, tätä kattelee kalja tämmöset. Niinku, miksi niitä kutsutaan, kun sä rakastat sitä kaljaa, sä täytät oikein vihkoon niitä, ketkä on niinku addiktoituneet kaljan testailuun, niin nehän haukkuu peronit ja korona. Se on ihan, ei se mitään premiumia varmaan nähnytkään. Ei, sitä aina haukutaan, että se on liian semmonen. Mua ärsyttää, kun nykyään ei saa enää kaljaa noissa lasipulloissa Suomesta melkein mistään. Et mihin ne hävisi ne ruskeat tuppikaulat? Se on ihan totta. Se oli ihan eri fiilis, kun sä kannoit sitä velvariin. Mäyräkoidaan. No annetaan pisteet. Mitä laitetaan? Kyllä tää oli aika samois mulla. Mitä mä annan tuon viimeisellä? 7,5. Sanoit 7 miinuksen. No annetaan täällä sit 7 plus. Oli tää vähän parempi. Okei, mä joudun antaa täällä 6. Voitte tää karhu, mutta ei olla mitenkään siinä, missä me halutaan olla. Otetaan seuraava tuotekehi. Otanko mä nyt täällä seuraava? Ota sä nyt tällä kertaa. Ja niin kuin sanottu, oi. Joulu, tumma ja samettinen. Erikoisjouluolut, hyvät naiset ja herrat. Näistä aina puhutaan jouluoluista. Mun on pakko sanoa, että mä en ole varmaan ikinä ennen juonut jouluolutta. Missä kohtaa niin joulusta muutenkin muuttui semmonen kauhea ryyppäämisen juhla? Pienenä saatiin lahjoja. No ei pienenä. Kato, silloin oli lahjoja ja porot tuli ja tontut, niin nyt on satana pappa kaatuu pusikkoon. Tää on tummaa. Ai tää on tummaa? Joo, kato kun näyttää ihan kahvilta. Niin onkin, näyttää ihan kahvilta kyllä. Mä pistän sulle vähän reippaa meidän. Kato, tähän tuli jotain tuhdimpi vaahto. Niin tulikin, otetaan kippiksen kautta. Kerro tämän jälkeen sun lempijoulumuisto. No se ei oo ainakaan tää. Tykkääksä sä? Mun mielestä tää oli helvetin hyvä itse. Oikeesti? Mikä tää oli? Lahden erikoisjoulu. Jouluolu. Otas kuva ja testaa sä, kun mä en oo sit mitään mieltä oikein. Mun mielestä tää on itse asiassa aika hyvä. Tää on siis tummaa, mutta tää on selkeästi niinku... Mut tässä on tämmöstä joulutaikaa vähän. Ehkä vähän onkin. Samettinen täysmallas pohjahiiva olut. Tää oli hyvä. Mä annan täällä kyllä 9-. Joo, aika kovat pisteet tummalla oluella annat. Mä annan täällä, mä pysyn samassa kuin äskeinen 6. Mulle ehkä menee vielä 5-10 vuotta, että mä totun näihin tummiin. Niin. Kyllä. Sitten kun sä oot tässä vaiheessa kuin minä, niin alkaa joulunenkin maistumaan. Siinä on pisteet annettu ja... Siinä on joskus joulu edes. Ei, mutta se on just näin. Siinä on pisteet annettu ja... Onko sä valmiina 5. vai joko alkaa... Mä olen valmis. Niin kuin näette kameran toisella puolella, että tässä tosiaankin annetaan vähän tempoa myös näihin. Joulu tulee muutenkin. Ehkä joku päivä ne vois kehitellä jonkun joulukalenteri, missä aina aamuisin olisi joku erilainen olut. Eikö semmoista ole mukaan jo ollut? En mä tiedä, se on varmaan laitonta kyllä Suomessa. No ainakin tuntuu, että koko ajan joku uusi kalenteri, ja se on Nokko-kalenteri ja Red Bull-kalenteri, niin eiköhän siellä joku joulukalja-kalenterikin pian ole. Ja voin muuten sanoa sulle joskus... Jos sieltä tämmönen tulisi joka toisessa luukusta. Nimenomaan. Ja voin kuvitella, että päiväkin lähtee eri tavalla käyntiin. Kyllä se on, kun sä painat tommosen tosta kato suupieleen.
Oi, nyt tuli paha. Onks tuttu? Toi on niinku jopa suoraan nelonen. Okay. Toi on tuttu kaura. Tää taidetaan tuntea siitä, että tää on halvin olut. Pirkka-olut nimenomaan, että se on niinku kaikista halvinta. Ja sillä on myös semmoinen maine, että se maistuu paskalta. Mä en ole varma, joku sanoi joskus, että tää tulisi jostakin että tää olisi sama kuin Olvi, mutta... Ai jaa. Voisi samalla tehtaalta tulla, mutta ei se samassa laadi. Niin. Samassa sammiosta välttämättä. Ei todellakaan, joo. Mutta Pirkka yleisesti, Pirkka on mun mielestä ihan hyvä. Se on kansan brändi. Mutta sitten kun puhutaan tälle... On, ja kaikki on satana kallista. Niin on. Kyllä sitä joutuu pirkkaniksi kuule. Tässä itse kukin kuule. Keksimään jo. Se on tommonen. Lähdetäänkö me koittamaan? Tästä tuli niinku tämmönen... Joo, tässä on tämmönen kusinen sivuprofiili. Joo. Pakko myöntää. Vittu, tää ei oo hyvä. Ei. Miten ne niinku tekee tää? Ja kelaa tää vielä lämpimänä. Kato, mä oon nähnyt... Joo, munalämmin Pirkkaa, kun sä painat tuohon Joo, kato, eihän tää ihan sama minne kauppaan sä meet. Hei katsojat, saatte 100 €, jos menette kauppaan ja näette, että tää on kylmä hyllys. Tää on lämpimässä, tää kyykätään, tää on lämpimässä, se on Pirkka-olut. Tää on ihan paska. 4,5%. Et ainut minkä takia mä annan sille 3 pistettä johtuu siitä, että siinä on 4,5%. Joo, mä annan 2. Tää oli niin surkea. Se menee häntä päälle. Pystytkö sä juomaan loput? Ei tää helvetti. Joo. Mikä fiilis tällä hetkellä? Sulla on 5 kaljatestailua alla. Ihan hyvä. Vähän niinku alkaa nyt vasta toi makunystyrä niinku löytymään tuolta. Hei, katsoja varmaan kiinnostaa. Sä oot kumminkin artistina, sä oot turkulainen artisti, Turun varmasti tunnetuin rap-artisti. Mitä sä näet, että mitä seuraavan 3 vuoteen tapahtuu? No, sen kun tietäis, niin olisikin helppoa, mutta en mä siis tiedä varmaan niinku, millä tavalla niinku musa ehkä mä viittaan siihen musiikkiin. No se niinku muuttuu tosi paljon, niinku, että tuolla käy kova tuuli tällä hetkellä, kyllä huomaa tuolla levyyhtiössä, että siellä jengi vaihtuu. Niinku. Tässä on itsekin tullut taas jotakin uutisia tuolta maailmalta, niin kyllä siellä jengi vaihtuu ja en mä tiedä, vähän semmonen joku murrosvaihe on nyt ehkä menossa, että tuntuu, että se niinku, mikä se ehkä se levyyhtiön roolikin oli ennen, niin se on muuttunut niin paljon. Se on tosi epävarmaa. En mä tiedä, onko se sit kun AI ja muu tulee vielä tähän kelkkaan, niin se varmaan vaikuttaa tosi paljon. Niin, se voi olla. Ja tuntuu, että on helvetin vaikea tehdä enää mitään pitkäkestoista. Että koko ajan haetaan semmosia nopeita voittoja. Se on aika semmoista swipeaamista, mutta se pitää vaan luottaa omaa juttua eikä lähteä höntyilemään. Ja pitää muistaa se että ihmisiä tässä kaikki ollaan ja kohdellaan toisiamme ihmisinä. Kyllä vaan, ja mun on pakko nostaa hattua. Sä äskettäin julkaisit sun edeltävä sinkku, oli Robin Pakkalenin Toinen turkulainen herra. Joo, siinä on kans hieno mies. Poppahtava ja äärettömän kova korvamato. Joo, se oli ihan kiva. Meni radioon soittoonkin. Se oli ihan niinku onnistuva. Hyvä fiilis. Ja todellakin semmonen kollabi, mitä ei ehkä osannut odottaa, mutta come on, molemmat on turkulaisia. Miksi ei kukaan osaisi odottaa? Sitä just. Hyvä on. Sä tiedät varmaan enemmän tästä tuotteesta, niin kerro kansalle, mikä meillä on kädessä. Nyt on klassikko, Sitin alle. Nyt on Sitin alle. Nyt ei ole mitään platinapaskaa, vaan nyt on ihan Sitin alle. Täällä on vahva niinku, lotto. Jolle on mennyt reseptiin muuttamaan tässä välissä. No se ei tästä puuttuisikin, että tässä resepti on muutettu. On kyseessä tosiaan Nalle Karhu, eli Karhun 4,6% on holia. Tää on meidän 6. tuote. Mä oon juonut tätä ennenkin. Mä menin maistelemaan jo tässä keskeisen lohtuksen. Haluatko ottaa refeeli? Pistetään vielä pieni tilkka tätä. Kyllä tää on, oliks tää saatana karhuu tääkin? Oli. On kyllä yö ja päivä. Siis, tää maistuu kaljalta ja tää maistuu joltakin tiskivedeltä. Karhu täyttää olutta. Se on kyllä oikein se on pelottava tölkki mun mielestä. Niin logo on härski. Se on selkeästi siitä paistaa sellainen maskuliinisuus tosta tölkistä ja tosta koko tuotteesta. Mä en oo ikinä nähnyt naista, eikä mitään, siis en halua viitata mihinkään juttuun, mutta se ei nainen juo karhua. Okei, semmonen info tuli sieltä. No anna sä nyt sitten. Kyllä tää on ihan niinku taku varma. Tää on niinku tasainen 8. Tää on tasainen 8. Kyllä mä joudun antaa kans karhulla tällä nimenomaan originaalilla. Mä annan 8 myös. Joo. Hyvä tuote. Kyllä. Eihän naiset juo karhua. En kyllä niin. juo mitään
Mitä vittu ne sitten on? Ne on blankki. Ne juo blankki on helvetin hyvä kyllä. No yksi menee kyllä. Yksi menee. Blankkia mulle. Ai sä et juo joo. Siis kyllä se on, en mä tiedä, se maistuu semmoiseltakin vittu banaanilta. Mun mielestä se maistuu helvetin hyvältä. Mutta mä muistan, kun mä join ekaa kertaa blankkiin, että mitä paskaa tää nyt on. Se vähän, se on semmonen, että niinku yksi menee, mutta et sä kyllä sixpackia sitä vittu joo. Kyllä se on saatana perseen kuplia siihen malliin vittu, sitä vehnästä kuule, sitä senttiä. No luojan kiitos sun onnekseen, meillä ei ole blankkia, vaan meillä on Lapin kultaa seuraavaksi. Joku sanoo Lapin Kusta. Mun ensimmäiset kaljakokemukset tulee Lapin kullasta. Joo. Toi on kyllä legendaarinen. Muistelin, että toi on kans vähän semmonen, ei ihan yhtä paskaa kuin Karjala, mutta aika paskaa kuin... Ei toi mitään high lifea oo. Ei Lapin kulta mitään high lifea. On nykyään hei semmonen vihreä tölkki. Se, mikä joku pure vai mikä vittu se oli. Se on ihan hyvä. Mä oon saattanut nähdä se. Joo. Se on hyvä. Sitä on sitä on ihan pulloskin. Nyt on joka paikassa sitä. Oli muuten paskin tölkki. Tuli heti miinus. Niin jo. Eka tölkki, mikä suikutti vittu. Juu, ja meillä on kamerat käy, ne näki, että mä en kaatanut mitenkään oudosti, se on tää tölkisyy. Vai oliko se siksi, kun se oli nyt, kuinka monen se oli? Tää on 7 nyt. Voiko sit kumminkin olla? No en tiedä. Tämähän on näin pikku kippoja, kato. Kyllä vaan. 7. kalja Lapin Kusta. Tää oli hei kans A, 5.2. Onneksi nämä kaljat on kylmiä. Mä en voi muuta sanoa kuin, että onneksi. En mä tiedä, mulla on tästä, jotenkin tää maistuu nyt vähän pirkalta. Joo, ei tää mitään hyvää. Tää on itse asiassa ihan perseestä. Tässä olisi ollut kiva ottaa testiksi yksi lasipullo. Löytyyköhän meillä jotain lasikaljaa täällä? Otetaan seuraavaksi yksi lasikalja, koska onko se tölkki, mikä maistuu, että kaikki maistuu nyt tuolta Karhun platinalta. Mun on pakko sanoa, että Lapin kulta, tää oli mun ensimmäinen kalja ja sen takia mä en 3 vuoteen pystynyt juomaan kaljaa. No, mä ymmärrän täysin nyt kun tätä maistelee. Mitä sä annat tämmöisen pisteeksi? No jos mä tuolla Pirkalan, no mitä mä annan, 2 vai? Joo. Ei tää oo paljon paremmin, mä sanon, että tää on 2,5. Ei oo. En mä noin raju sentään oo. Tässä oli toinen, missä jäi kato vähän. Joo, en mä noin raju oo. Kyllä mä annan 7 täällä. Tää on elänyt pitkään. Kyllä varsinainen karpaasi. Tää on elänyt pitkään meidän joukossa. Anna mä selosta. Tää on elänyt pitkään meidän joukossa. No. Ja se oli mun ensimmäinen kalja. Sen takia 7. No, hyväksytään. Mut anna tänne toi ihanus, mikä sulla on. Kato, täällä on joku, no nyt ei oo suomalainen. Nyt tuli sitä vehnästä. Joo. Weherplatsen niminen kalja. Ja tässä on se, että täytyisi saada jostain vielä, osaksi jotain kikkaa avata tuo. Nuuskakiekko. Mut kun me ollaan nyt puhuttu, että kaikki maistuu jo samalta kuin Pirkkaa olut ja se ei tosiaan... Tää ei varmasti maistu. Tää on jotain... Weihen... Mikä tää oli? Tää oli Weihen Stefaneri. Paljon siinä on pinnoja? Ei tässä lue. 5.4. 5.4. Testaa tuoksutella vähän. Kyllä sieltä semmonen pieni belgialainen tulee. Mististusta. Mut nyt on aivan eri maku. No on eri maku. Nyt on eri maku. Ehkä tämmöstä vähän ollaan haettukin tässä, että kaljat maistuis vähän eri. Ei, et kaikki... Mä en tiedä miksi nää maistuu vittu ihan banaanit. Tää on joku hedelmä varmasti. Ei, mut ne on nää vehnäset kun maistuu banaani. Ota testiin. Siinä on kuin vettä ja mallasta. Joo. Ota pieni. Eikö se ookin joku banaani tulee? Joku hetelmä sieltä tulee. Banaani oikein. Niin, eikö se oo? Joo. Mut ne on nää vehnävisset kun maistuu ainakin mun suuhun. Kaikki saatana ihan banaani. Joo. Aika hyvä kasa meillä alkaa olla näitä. Otamme kumminkin Weherplassen tähän kisaan mukaan ja annetaan... Otetaan nyt tääkin. Kyllä, mutta tää ei ollut kyllä huono. Tää ei ollut huono. Mä annan täällä nyt ehkä... Se on kivi. Vaikea sana. Weherplassen. Se on mun mielestä helpompi lausua kuin kirjoittaa. Weherplassen. Niin, pisteet. Niin, Tää ei ollut huono. Mä annan 7,5 tälle. Joo, anna 7,5. No 7,5 on periaatteessa niinku yli puolen välin, se on aika hyvä. Joo, ja tiedätkö mitä? Mä annan sama. Joo. 7,5 Weherplassen. Joo. Haluatko sä taukoa vai mennäänkö me lisää? Otetaan lisää. Juh, hyvä on. Kyllä näitä kuppeita riittää. On tää kiva, kun Turun miehet alkaa vääntää kättä. Maistelemaan. Niin. Mun on pakko lähettää Montolalla terveiset. Mulla on keisari ollut tässä kädessä. Aikoinaan pidetty Betsi-iltoja. Ja Montsin kanssa vedetty keisarikaljaa silloin. Ja
silloin mä tutustuin tähän ja nimihan on mitä mahtavin. Cesari. Onks tuttu tuote? Tää on aika tuttu kyllä. Mut onks tää ihan tää perus? Tää on ihan perus laageri, joo. Joo. Mut se mikä tossa on keissi on, että mun mielestä sitä ei oo yhtään pienestölkis. Tätä ei oo taida olla. Tai en oo ainakaan ite nähnyt. Joo. Et se on aina isoa ja mä oon aina ollut vähän puhutaan kaljasta, niin mä oon aina ollut vähän tätä 0,5 litraa halkoa vastaan. Et tölkki, se kuumenee, se lämpenee. Niin, se on, no kyllä, joo, mä hiffaan sen. Mut kyllä sit kun on tarpeeksi kova jano, niin kyllä tall boy. Pari kyllä sakuu kyllä menee ikeni. Se on ihan totta. No tarpeeksi kova jano. No miten kahvi maistuu? Tää on ihan hyvä. Tää on niinku kans aika takuvarma. Ohrapellon kullaks ne näköjään tossa haukkuu. Mun mielestä tää on aika kiva. Joku pieni kultareunus. Joo, mun on pakko sanoa just, että otetaan Lapin kulta, karhu ja pirkkaholut vierekkäin, niin ei välttämättä ikinä tietäisi mikä on mikä. Mutta tällä on oma vivahde. Tää keisarin tunnistaa. Keisarissa on kyllä tässä on vähän tämmönen pieni karvaus. Joo, annettiinko me täällä jo piste? Ei vielä, mutta annetaan nyt. Tää ei ollut ihan niin hyvä kyllä. Mä sanon täällä ehkä 6. 6. Joo. 6 on mun. Tää ei ollut nyt kun tätä maistelin, niin ei tää niin erikoinen ollut. Mä annan 7 täällä, mä tykkään. Joo. Mut tippa. Mulla on ollut kaikista, mä just sanoin, mä tykkään laagerista, mä oon antanut parhaat pistet yli tuolla saatana jouluolueella. Joululla ja toi oli hyvä toi vehnänen. Joo, ja sitten pirkalla mainittiin ihan paskat. Joo, se oli ihan tiedossa. Mut milloin sulla on varmaan sun kuuluisin biisi ainakin alkuajoilta oli Mehu-biisi. Joo. Milloin sä julkaisit se? 2014. Siitä on siitä on 11 vuotta. 11 vuotta. Ja jos joku, Spotifyssahan platina tarkoittaa biisiä kohden 4 miljoonaa striimiä ja albumia kohden se on 20 miljoonaa striimiä, eikö totta? Joo. Eikö kuinka monta platinaa sulla on? Jos tupla ja tripla ja multiplatinat lasketaan myöskin? Jos platina biisejä laskiks mä joskus, että olisiko ollut 12 tai 13 jotakin, mutta ne sit tietty kun ne on, jotkut on tuplaa, jotkut triplaa, miten sitä haluakaan laskea, sit on kultabiisejä. Mut ne on nyt semmosia niinku numeroita jossain, se niinku, kyllä ei ne sitä kaikkea määritä. Se on totta. Mielessä. Jos meillä on täällä vanhempia katsojia, niin ennenhän kulta ja platina tarkoitti myytyjä kopioita, CD-levyjä. Nykyään se kaikki mitataan Spotify kuunteluilla. Kyllä. Ja tosiaan 4 miljoonaa platinaa ja Mehu taitaa olla mennä se multikertaa. Se pari ainakin platina pyörähtänyt siellä jo. Joo. Se on klassikko biisi kyllä, pakko myöntää. Joo, ja silti vuosi vuodesta sä oot niitä tehnyt. Viime vuonna oli taas pari kultaa, platinaa ja edeltävä, ja ei jos sulla ole vuottakaan milloin sä et onnistuisi. Kyllä sinne aina lipuu satamaan, kun tarpeeksi tekee. Kyllä se vaan niin on. Onks ikinä nähnyt tätä bisseä, mikä meillä nyt on kädessä? No en kyllä. Theory of happiness. Eli rock, paper, scissors, 6,3 volttia. Tässä on vähän tämmönen niinku, ulkoasukin semmonen, että... Ulkoasu on semmonen, että en tiedä. Mikä tässä haisee vähän niinku... En tiedä, mä en tykkää. Mä tiedän nyt jo, että mä en tykkää. Mä veikkaan, mun pitää tehdä diss-tracki tästä. Joku vittu kirsikko. Joo, tää saa liikaa. Tää on niin satanaa paksu tää vahto, että ei tullut kaljaa vielä sulla ollenkaan. Tää on tätä IPAn paskaa. Mä en oo ikinä ymmärtänyt tätä IPAn hirveyttä. Kammottavaa paskaa. Kyllä, okei, tää on kyllä. Tää on... Kameramies ei saa hymyillä siellä, ota siitä itse pieni hörpsy. Ja sano, että se on mukaan niinku, eiks niin? Kuka juo tätä IPAa? Joo. Ei, tää ei oo kyllä pistää, kun tosi pakko vielä. Ei todellakaan. Ota sä mun loput. Hyvin vittu, ei laita pois. Joo. Ei jatkoa. Meillä on nyt tällä hetkellä, ei ole numeroituna, mutta mä lasken Y, K, K, N, V, Q, C, 8, 9. Tää oli 10. olut. 1 on ekstra, eli meillä on vielä 6 jäljellä. Onko sä valmis, Tippa? No niin. Sä olit myöskin aikoinaan, me tuli vaan mieleen, kun reagoitiin Fajan kanssa, kauppaneuvos Jetroon. Sä oot aikoinaan kuvannut myös Jetron kanssa TV:ssä ihan kontentti.
Te olitte Miamiissa, te teitte myyntimies... Ei oltu kuin Ibiza. Ibiza oli. Te teitte myyntimies Jetro-jakso. Joo, vai oliko se Jetro-matkoilla, taisi olla sen nimi. Kerro vähän siitä. No se oli helvetin hauska reissu. Se taisi olla 2016 vai milloin me oltiin. Siitäkin on jo se melkein 10 vuotta. Joo, silloin oltiin jotain, mä olin kato TV:stä jo vähän seuraillutkin, totta kai kaikki Jetro silloin, tai vieläkin tietää. Mutta mä olin vähän niinku odotellutkin, että missä vitus se mun niinku kutsu sinne viipyy. Ja sit ei varmaan, mä muistan kun mä kirosin sitä jollekin kaverillekin, että miksei tuu Jetrolta pyytää tuonne matkoille. Niin sit kilahti heti mailiin. Niin. Tuli samalla viikolla. Miksi kutsuttiin? Manifestointi? Joo. Pisteet jäi. Ai niin, rock paper vittu 0. Niin mä ajattelin just 0 kyllä. Joo. Miten me noin kännissä ollaan, että me unohdettiin antaa pistettä kaikista huonoimmalla? Niin. Otas yksi huikka, niin muistat minkälainen se oli. Maistetaan. Joo, kyllä se oli ihan yhtä paska kuin aikaisemminkin. Kyllä toi on niinku pyöreän olla. Joo. Tää on 0. Rock Papersissa nää on suomalaisia tekijöitä, eikä me haluta tekijöitä vastaan olla mitenkään, mutta tää ei vaan uppoo mulle. Olkoon se sitten Turun tautia tai mitä tahansa, mutta puhutaan tästä seuraavasta. Me ollaan Aurassa ja tää todellakin on Turun tautia. Mä oon aina sanonut, että jos yksi kalja pitäisi valita, niin mä ottaisin Irtsari Aura. Yksi Irtsari. Kyllä tää Aura, kyllä se on ihan mä hyvä. Tykkään helvetistä. Mä tykkään helvetistä. Kyllä mä tykkään Aurasta kanssa. Kyllä tää on vahva 8. Joo, kyllä tää on vahva 8. Mä annan 9 täällä. Mä oon Aura-fani. Mä oon jossain sitä mainostanutkin aikaisemmissa videoissa. Mä oon ehdoton Aura-fani. Mut joo, Ibiza-reissun kävitte senkaan ja toivottavasti saadaan se jakso vielä joku päivä tuuttiin. Se olisi kauhean kiva. Mun mielestä noi kaikki jaksot kuuluu ihmisille. Joo, jos siihen voi palata vielä ton edellisen jälkeen. Niin. Siis oli hauska reissu, tosiaan silloin tutustui Jetroon ja ollaan niinku oltu siitä asti aina koodissa ja niinku en voi muuta kuin sanoa, että odotan innolla sitä, että saataisiin se saatana klippiin, niin päästään katsomaan sen. Koska mä en muista kanssa, että on niin kauan kun mä nähnyt sen jakson. Jos me saadaan ne jaksot jostain, niin tuutko reagoimaan Jetron kanssa? Ehdottomasti. Onko sovittu? Se on tällä sovittu. Hyvä on, koska mä veikkaan, että silloin herää sullekin erilaisia muistoja, just kun sä näet ne klipit ja muuta. Hyvä on. Se oli ihan hauskaa aika. Anna Auralle pisteet. Niin joo, eikö mä annettu jo? No mikä mä sanoin, vahva 8. Ai annettiin me täällä pisteet? Tässä on 17 pistettä kokonaisuudessaan. Haluatko sä ottaa täältä seuraava? Niin kuin sanottu, niin aika yhtä soittoa me mennään. Alatko olla kännissä? No mä sanoin semmonen, että pieni niinku semmonen, että alkaa tää kieli pyörii suussa. Oh, cock! We got some cock! Vanha kunnon Laitilan kukko. Laitilan kukko. Tää on hyvä kans. Joo. Tää on nyt varmaan sanomattakin selvää, että tässä on tullut testattu tätä aiemminkin. Mut silti me arvioidaan, miltä se maistuu nytte. Se, että mä oon maistanut sitä 2 kuukautta sitten jossain itsemurhayksiö jakkoilla, niin se ei nyt lasketa yhtään. Me ollaan nyt tässä tilanteessa Kippiksen kautta, kyllä. Me juodaan tällä hetkellä vihreät kukkoa. Tää on miellyttävä. Tästä mä tykkään. Juu. Tää menee heti tonne kärkikahinoihin. Ja mä sanon tähän 9+. Joo. Ja aika kovaa tykki. Ja mä oon ymmärtänyt, että kukkoja on enemmän. Siellä on... Ja onks tää sellainen, että tätä voi katsoa vaikka toi keliakiakin? Mä ainakin muistan, että joku jo joskus ainakin. Katsotaan, onko se gluteeniton. Niin tätä. Jos se on gluteeniton, niin sit se passaa. On se. On se, no, kyllä niin sieltä joku ties. 4,7% gluteeniton, hyvän makuinen olut. Tää on helvetin hyvä. Onks tää sit, kato, tästä tulee vähän vähemmän sinne pöhötyskin? Niin, totta kai tulee, juu. Vähemmän hiilareiksi on luonnollisesti. Ei tässä nyt voi muuta kuin hiilareja olla. Niin, kyllä tää turvottaa. Älkää kato, jos te otatte meillä treenivinkkejä tai laihdutusvinkkejä, niin ette laihdu. Joo, tää oli 9+ multa. Joo. Kyllä mä annan 9 täällä. Tää menee vittu kärkeen. Mut en mä tiedä, voidaanko me antaa kukko voittaa. Meillä on vielä 3, vai onko meillä 4 tuotetta? 3 tai 4 tuotetta. Meillä on 4 tuotetta vielä, mä katsoin pikaisesti. Voittaaks kukko? En usko. Ota sä sieltä seuraava. Otetaan seuraava. No kato, tää tuli toinen kukko perkele. Tää on vahva Bills. Mä just sanoin äskeisesti että
Näitä kukkojahan taitaa Tää olla. on kippo ollenkaan. Ota se sit meitä. Mulla on vielä, mä juon tuo vanha kukko loppuun. Joo, sulla alkaa kato jo vähän painaa. Me ollaan muuten yhteen shottiin kuvattu tätä Niin ollaan. Vittu, tää on pitkä shotti. puoli tuntia. Sä pääset tähän kuntoon, missä mä oon nyt. Eli hyväs. Kultainen kok. Midaksen. Onks tässä Midaksen kosketus? En tiedä, maistetaan. On hyvä tää. Tää on vittu parempaa. Kyllä mä nyt tykkään tosta vihreästä. Niin kuin siinä oli vähemmän prosentteja. Niin kuin se on, kun mä sanoin aikaisemmin, että mä en oo semmonen niin Aabisen ystävä. No. Kyllä se tekee se prosenttikin siihen jotenkin, se tekee semmosen kusisen katkeruuden jostain. Joo, ei tää 9 plussaa lähellekään, tää on 8. Joo. Tää meni sinne 8 tienoon. Mä tykkäsin alkuun, mutta nyt toinen hörppö ei ollut enää niin hyvä. Joo, Joo, tää on 8. joo, mä annan täällä 7. Mutta on ollut kovia kilpailijoita. Kyllä pakko antaa peukut suomalaiselle olut tuotannolle. Suomessa tulee oikeasti hyviä oluita. Niin kuin tiedät, niin mä oon Espanjassa viilettänyt jonkin aikaa jo. Espanjahan tunnetaan kaljamaana ja siellä on helvetin hyvät pisset. Mutta No maha oli käymässä siellä, siitä on pari vuotta aikaa. Joo, ja heitit keikkaakin, se oli Halloweenin aikaa. Se oli kiva, kun oli niin pitkiä, kato litrasia, lasisi. Kyllä vaan. Mitä ne oli? Cruzcampo, se on mikä se on? märkä koira. Mikä on parempi kalja sitten Espanjassa? No siellähän on moni. Se meille maitti ihan hyvin. Mutta kato, kun mä oon huomannut, että siis minkä takia Suomessa mun mielestä Suomi ei luokitella kaljamaksi on, että nämä kaadetaan väärin täällä. Kato, kun Espanjassa kaadat kaljan, niin se on aina se hapot oikein nousee ylös. Siihen tulee pieni jopa toi vaahtopinta. Suomessa kun sä kaadat tommosen auran, niin se niinku jää. Se ei kupli mitenkään niin, suuntaan. Joo, se niinku näyttää näin. heti väljähtäneet, vaikka et sä niinku edes antanut se odottaa. No se voi olla, kato, kun niillä kato se puolet vissy. Tulee vissyhanastus. Niin, Se siinä on on. niin kato kallis toi alkoholi juominen nykyään. Ai, sä painoit sieltä. Jeppe, muistatko sä mainoksen? Ei kun sä oot ollut niin pieni, että sä voi muistaa. Jeppe, en muista. Mikä Se siinä on? ollut semmonen puhuva joku koira saatana vai mikä se oli? Puhuva poro tossa ainakin on. Eikö tuo Koira! koira? Koira! Jeppe. Mä muistelin, tuossa oli semmonen joku mainos joskus. Onko sulla kupit jossain? Kuppi, joo. Joo. Pistetään kuppiin. Tää on meidän illan, onko se 15? Toistaiseksi viimeinen. Eikö itse asiassa meillä on 2 vielä täällä, kun toi saksalainen Surferfrag tuli eteen. Täälläkin on 2 vielä. Nyt ollaan Olvissa. Olvi on legendaarinen. Itsenäinen suomalainen. Olvilla taitaa olla, onko siellä Iisalmessa just se panimo. Olvin alla on monta eri bissejä myöskin. Niin, eiks tääkin saatana ollut? Mikä oli ihan kaikista kauhea. Olvi on menestystarina ja Olvin logo on itse asiassa tynnyri. Se on Olvi lukee, mutta se on tynnyri muodossa. Se symboloi tynnyriä, olutta. Itsenäinen suomalainen, ei muuta kuin kippis ja kulaus. Kippis. Mut paskaa. Tää oli kans, kato, export. Joo, tää on paskaa. Eli tää oli kans... Missä ne nyt lukee? Tää oli kans se 5.2. Joo, mun mielestä tää on paskaa. Tää on tämmönen aika perus. Mä annan tälle 6,5. Joo. Keskiväli. Mä annan täällä 4. Mun mielestä tää maistuu ihan pirkkaa oluelta. Mä en tiedä minkälainen titteli ja ihmiset tätä jotenkin ihanoi, mutta mun mielestä Olvi on aina ollut huono. Kyllä mä muistan silloin, kun sitä sai mäyräkoirasta, se oli ihan hyvä. Sä oot nyt puhunut niin paljon mäyräkoirosta. Miksi nyt niitä takas ne? Nyt takas mäyräkoira. Joo, otetaan seuraava heti. Tässä mun puolesta voidaan aina skippaa noi Olvin tuotteet. Joo, ei toi. Ota seuraavat lasit sieltä. Ja Nyt on erikoinen. Mikä toi on? nyt on tosi pieni. Ja kato, jos sä koitat kynnenkaan, tähän selkeästi se, ketä tekee tätä, niin. Se on ostanut tölkin harmaana ja pistänyt itse teipin tohon. Eli tässä on joku yksityisyrittäjä. Ne IPA juodaan Pohjola-niminen. Tai Pyhjölä. Ei sitä kehtaa sit dumata ihan valimpaa helvettiä, jos se on En joku... mä halus. Onks tää ainut, ketä oli joku... Joo, tässä on niinku joku yksi. Muuten ole juotu vaan Joo. tätä valtion Massapaskaa. Nyt on joku yksitys. Viimeiset säästötkin kiinni tässä. Mut hieno on tölkki. Taideteos. Taideteos on tölkki. Tölkki on hieno. Mutta tää on tätä neipaa. Mutta neipa on parempi kuin IPA. Tää on aika hyvä. Niin on, kato. Testaas, ota siitä hörppyä. Koska IPAhan se maistuu, se oli heti paskaa, mutta tää oli hieno.
Joo, näissä on siis jotakin eroja. Mulla on Tää oli hieno. Voinko mä heittää tähän väliin yhden pikku shoutoutin? Saat. Mulla on kaveri tuolla Vallilan panimossa töissä. Tois Airelampi, niin hän on selittänyt mulle monesti näitä eroja, mitä näissä neipoissa ei pois. En mä siis niistä muista mitään, mutta niissä on eroja. Ja tää neipa on paras. Joo. Tykkäsitkö sä? Tässä on vähän tämmönen sitruksinen Mä fiilis. ois ihan kuin appelsiini. Joo, tässä tulee kans se Mä fruitti. sanoin sitruksinen heti. Kato, meillä oli yksi se IPA, siinä tuli, oliko se banaaniksi me haukuttiin? Ei kun se oli toi vehnä. Joo. Se maistuu banaanille. Mutta tässä on yritys ja tölkki on hieno. Ainut mikä vaan, että mä huomaan, että se on nimenomaan tilattu tommonen hopeinen tölkki ja siihen on vaan pistetty etiketti päälle. Mutta se on silti taideteos, 5,5%. Mä annan täällä pisteeksi jopa 6. Jopa 6, mä annan täällä jopa 9. Tää oli mun mielestä helvetin hyvä. Jaha, hyvät naiset ja herrat. Onks tää meidän viimeinen olut Olvin panimolta? Viimeistä vielä joo. Me ollaan IPassa. Ja hei, mun on pakko kysyä, ei tarvi vastata, jos et halua, mutta sä olit ennen tippaa ja nykyään sä oot tippaa. Kyllä. Miksi se tee lähti sieltä pois? Se oli vaan pientä uudelleen brändäystä. Pitää aina, ei voi äijää pisti ranttaliksi. Joo, se oli uudelleen brändäystä ja välillä pitää aina päivittää ja niinku, et pysyt, et homma kulke. Vieriväki ei sammaloidu. Eli sä vähän niinku, tavataan sanoa. sä vähän niinku tapoit sen teen. Joo, tapoin siis. Mut se oli yksi vaihe ja ei pitäisi sitä tiedä, mitä tulevaisuus tuo. Mä oon nauttinut Tippa sunkaan tästä videosta, näistä Mä kaljoista. olen nauttinut myös, tää on ollut helvetin. Mä olen ollut kova tahti. Mä toivon myös, että koko yleisö on nauttinut tästä meidän seurasta. Eiköhän. Ja pystyy siellä samaan aikaan, kun me jutellaan näistä, niin haukkumaan meidät. Joo. Pystyy siinä mielessä, että hänen lemppari on ollut, jonkun lemppari on Lapin kulta ja jonkun Varmasti ollaan haukuttu jonkun lemppari. Joo, varmasti. Eli suurimman osan. Joo. Sitä. Mutta mun on pakko sanoa, että mä tykkään näistä olut tastingeista, koska oluthan on suomalaisten sydämessä, yleisesti alkoholikin. Ja sit kun näitä brändejä on niin paljon ja mäkin kävin kupittaa sittarissa, niin sä voit kuvitella, kuinka paljon niitä eri bissejä on. Juu, siellä on kyllä hyvä valikoima. Tää on hyvä puheenaihe. Sit kun sä juot tietty puoleen tuntia 16 eri kaljaa, Kyllä. niin sähän haet siinä vaan kännit. Mut tänään me ollaan annettu myös pisteet. Kyllä. Ja tällä hetkellä on viimeinen IPA. Tää on kans ihan hyvä. Mä oon oikeesti niinku aika yllättynyt, että mä tykkäsin enemmän melkein näistä erikoisemmista ns. Joo. Kun ennen vannoin niin laagerin nimeen, mut Sä huusit heti video alkuun, että sä oot laakerimies. niin huusi. Mut tääkin on saatana aika hyvä. Mä- Mitäs tää oli? Tää oli IPA 4.7. Iisalmi, Pale Ale. Joo. Mun on pakko huutaa tässä kohtaa, että älkää tuoko ikinä mun eteen IPaa. Mä en tykkää. Neipa, toi äskeinen Pohjalla oli Se hyvä. oli oikeesti hyvä. Se oli hyvä. Siinä No oli ei eri... tää yhtä hyvä on. Mä annan täällä 8 plussaa, mä 9 plussaa viimeisen. Anna 8. Mä annan Otetaan täällä, 8 plus. mä annan täällä 3. Kolmonen, kyllä sä oot Mä oon härski. raaka. Oh. Mä oon raaka. Joo. Aika helposti ne 15 meni. Juu, 16. 30 piti, eiku niin. Siellä tuli toi- 30 piti olla, mutta ehkä ne jää part 2 sitten. Ne jää part 2. Tää oli aika kovaa tykitystä. Me ei todellakaan juotu kaikki suomalaisia kaljoja, mutta me ainakin juotiin niistä 30%. Aika hyvä arvio. Ja varmaan voi kommenttia laittaa sit mitä jäi maistelematta. Käydään katsoa tätä meidän taulua. Hyvät naiset ja herrat. Sandelsi 17 pistettä, Karhu Platina 12, KOF 13, Lahden erikois 15, Melko tähti kovempaa kuin 17, tuo Kukko 18. Onks perkele Kukko Vihreä voittanut? kukko voitti. Se on kyllä hyvä. Se on hyvä. Ei oo, onks missään enempää? 18 on voittanut. Tässä on meidän rehellinen mielipide, mun ja Tippa rehellinen mielipide näistä suomalaisista kaljoista. Toivottavasti tässä oli ilo sun elämään. Mä ainakin nauttisin. Vedetään nauttisin viimeiset myös. ipat sille, mille me annettiin 11 pistettä. Eli älkää ipa ostakaa Kukkoa. Haluatko sä kiittää vielä katsojia kanssa? Ei, kiitetään katsojia ja ei siinä. Jatketaan iltaa eteenpäin. Loistavaa. Kiitoksia paljon. Muistakaa kommentoida video ja tilata kanava.